niin kenties kaikella kunnioituksella joka ikistä Hertafania kohtaan. Se peli on ollut sellaista kuraa. Älä nyt Felix, että tätä tee. Nyt ei kyllä pysty sanomaan enää mitään muuta kuin, että tällaista nöyryytystä en muista koskaan nähneeni. En koskaan, en ainakaan Saksan Bundesliigassa. 1,5 minuuttia ennen loppua Felix Magath iskee puukon Bayern Münchenin kylkiluiden väliin ja vääntää sitä siellä. Diego Benaglio pois ja André Lenz, kakkosmaalivahti, viimeinen vaihto. Huikeaa. Vetää täysin sanattomaksi. Jos joku on joskus, tekisi mieli sanoa se kunnon sana, koska tämä on parhaimmillaan sitä, mutta kun ei kai tähän aikaan nyt lauantaina voi sanoa. Ei voi, tekisi niin mieli sanoa, mutta tällaista kettuilua en ole koskaan nähnyt pääsarjan pelissä Saksassa. Muistetaan, hyvät ystävät, että kettuilukin pitää ansaita. Ja tämän jälkeen täytyy sanoa, että se, joka kunnon kettuilua arvostaa, nostaa kyllä Felix Magathille hattua ja korkealle. Ottamatta edelleenkään kantaa ja täysin puolueettomasti Wolfsburgin ja Bayernin väliseen otteluun, niin herran jestas mitä. Kuittailua! Felix on tämän päivän sana. Meidän naaman täyteen ketsuppia, kun 90 minuuttia on tänä iltana pelattu pelkästään Magathin kunniaksi.